Moderni yhteiskunta tarvitsee toimijakseen monia eri metalleja. Niitä on kaikkialla rakennetussa ympäristössä, koneissa, laitteissa ja arkipäivän esineissä. Elinkaarensa päähän tulleiden tavaroiden, metallien ja rikkinäisten laitteiden käyttöön keräämistä kutsutaan kaupunkikaivostoiminnaksi. Kerran luonnosta käyttöön otettu metalli on tärkeää saada pysymään hyötykäytössä. Siitä me kaupunkikaivokset ja kiertotaloustoimijat pidämme huolen. Me olemme Kajaanin Romu, yksi suomalaisista kestävän tulevaisuuden tekijöistä. Valmistamme tarpeettomiksi käyneistä tavaroista Pohjolan puhtainta ja vastuullisinta metallia. Menetelmillämme saadaan romujen rippeestäkin kaikki ainekset turvallisesti hyötykäyttöön. Kierrätämme vuodessa noin 58 000 tonnia erilaisia metalleja, kuten rautametalleja, terästä ja alumiinia. Muiden metallia kierrättävien yritysten kanssa muodostamme globaalin kaupunkikaivosten verkoston. Yhdessä olemme kiertotalouden uusi muutosvoima, joka saa maailman riittämään. Harvinaisempia metalleja käytetään erityisesti elektronisissa laitteissa, joita digitalisoituva yhteiskunta tarvitsee koko ajan enemmän. Metallin kierrättäminen on tulevaisuudessa yhä tärkeämpää omavaraisessa yhteiskunnassa ja se on ainutkertaisen arvokasta koko ihmiskunnalle. Kestävä kaupunkikaivostoiminta säästää valtavan määrän energiaa, päästöjä ja luontoa. Kajaanin Romu, eilisen esineistä huomisen metallia.